No niin, morjesta, ollaan täällä Sticky Fingersissä, koska ollaan käyty vähän vilmeessä taas. Eli tervetuloa uuteen Seistan mamma arvostelee -jaksoon. Morjes, morjes. Morjes, morjes. Hei, me käytiin katsoa elokuvaa. Mitä me käytiin katsoa? Matrixin ja sit vaikea sana, mut se oli niinku takaisinpaluu. Resurrection. Resurrection. Eli uutuuselokuva Matrix Resurrections viime vuodelta 2021, jonka on ohjannut tämä henkilö Lana Wachowski sitten. Sama tyyppi muuten, joka ohjasi ensimmäisen elokuvan ja kaikki nämä jatko-osat kyllä. Eli siis parikymmentä vuotta on vierähtänyt siitä edellisen osan tapahtumista ja homma jatkuu. Mitäs tästä tapahtuu? No hämmennystä. Mm. Elikkä ei se mitään, mähän katsoin 3 kertaa sen ensimmäisen Matrixin. Niin. Koska en millään ymmärtänyt. Joo, ymmärrän. Joo. Ymmärrän. Mutta sitten tämä olisi mun mielestä pitänyt esittää ensimmäiseksi, koska niin. Tämähän oli suunnattu kaikille alle 12-vuotiaille siinä mielessä, että tässähän varsin selväksi tehtiin, että nyt oli kysymys pelistä. Niin. Ja niin, voitko vielä vähän selvittää, mitä niin pelistä? Pelistä oli kysymys, oli Matrix-peli tehty ja sittenhän se oli tekijä vielä seonnut kaiken kaupan päälle. Ja tämä oli Keanu Reeves. Keanu Reeves, joka on hyvää laatua kyllä aina tulee Keanu Reevekseltä, mutta nyt jopa niin, että ei tarvinnut kenenkään nyt epäillä sitten, että miksi Matrix on nyt niin kuin joo. Sitten tullut uudelleen. Mm. Ja kävi psykiatrilla ja psykiatriikkiin oli sitten jotenkin sitten tämmönen avaruus oli jo jotain tämmöstä, että hyvin, hyvin selvästi tehtiin tää nyt sitten selväksi, että ei kenenkään katsojan tarvitse pelätä, että joutuu eri ulottuvuuksiin siis, vaan peli oli syynä. Okei, eli Keanu Reeves on tehnyt peli ja se on Matrix-peli. Kyllä, ja sitten lähdettiin uutta ideaa hakemaan ja sitten tuli tämmönen sekaantuminen. Eli mitä se tarkoittaa? No meni sitten jo pääsekasi. Sulla vai? Ei vaan siinä, kun piti peliä vähän niin kuin katsoa, että mistä päästään alkuun ja koitettiin niin kuin uudelleen lämmittää tätä ideaa. Okei. Okay. Mutta missä oli mystisyys? Missä oli se syvyys, mikä oli ensimmäisessä jaksossa? Niin, niin. Aivan ihanasti oli, kun tämä Neo vietiin oraakkelin luokse. Ja Morpheus ja oraakkeli. Sä puhut nyt ensimmäisestä. Joo, kyllä. Joo. Jotka myöskin tulee tässäkin osassa sitten puhutaan siitä molemmista. Mm. Ja sitten tämä oraakkeli ei voinut kertoa tälle Neolle, että hän oli valittu. Ne. Niin se jotenkin kantoi niin kuin sitten myöskin tähän sitten osaan. Mutta mä oikein pelkäsin, ettei tule sitä kohtaa, kun ne on siellä harmaissa laitteissa siellä niitä kytketään, mutta tuli se sitten. Kyllä se tuli aika parinkin kertaan. Joo, ne oli siellä kivasti, tukevasti latauksessa ja minä pidin siitä. Joo. Ja sitten tämä, mikä oli vähän aliensmainen avaruuskaupunki, oli oikein hieno. Joo. Niin se, missä koneita meni siellä. Joo, ne kuule surisi sieltä, siellä meni ja, ja semmoset leppäkertun näköiset siellä meni. Se oli kiva. No niin. Joo. No oliko tässä sun mielestä, niin kun siis, sä sanoit, että ei ollut mystiikkaa, niin eikö tässä sun mielestä ollut sitä? Ei ollut. Tää oli ihan selväksi tehtiin, peli tehdään ja se lähti niin kuin siitä, se ajatus. Mutta se ensimmäinen jaksohan oli vähän, Neohan leikki niillä tai tuli koneelle niin kuin viesti seuraa tätä jänistä ja se lähti vähän sillain eri jutulla liikkeelle. Okei, mitä sä tykkäsit näistä näyttelijöistä? Siis tässähän oli siis Keanu Reeves ja sitten oli tässä tämä, mikä se on, Carrie Ann Moss, siis tämä Trinity sitten, samat näyttelijät. Ja sitten oli uudet nämä Morpheus ja Agentti Smith, niin mitä sä näistä tykkäsit? Joo, vanha Morpheus oli niinku tietysti parempi. Joo. Mutta kyllä ihan hyvät oli, mutta eihän ne oli niin, siis Keanu Reeveshän on tähti. Joo. Kyllä. Hän on ollut sitten myös John Wick, se tulee sitten se nelososakin kohta, niin sekö mennään kattoo sitten? Kyllä, totta kai. minä pidän Keanu Reevesistä. No niin, mitä sä tykkäsit tässä toimintakohtauksessa? Tässähän oli jonkun verran oli actionia, niin oliko se sun mielestä? Ne oli pitkitettyjä, kauheasti pitkitettyjä, aivan yli pitkä elokuva. Niin, ja minusta olisi kannattanut käyttää sit niitä lasikäsiä jo aikaisemmin, eli luodit torjutaan. Niin, nehän tuli vasta siellä lopuksi. Joo. Joo. Olishan siinä monta kohtaa ollut, missä olisi voinut estää. Mutta jos ei se osannut vielä tehdä sitä siinä.
Osas tietenkin. Ei siis ihan oikeasti, se oli vähän sekavasti tehty kyllä siinä, että niin kuin mitä se osaa ja mitä se ei osaa ja missä se kehittyy ja mistä se niin kuin lähti. Kun sinähän oli, sehän oli vähän niin kuin samanlainen kuin se ensimmäinen osa. Että niin kuin, ei ollut, katos, kun sehän ensimmäisessä osassa on tota noin niin elokuvahistorian hienoin loppukohtaus. Ja tota noin niin, siellähän ne lentelee ympäri seiniä pitkissä takeissaan. Mutta eihän tässä ollut sitä lentämisjuttua kovinkaan paljon. Lopussa sitten vasta. Niin, olisi pitänyt lennellä seinille. Niin. Sitä minä olen. Sekö oli semmoinen, mitä jäit kaipaamaan kyllä, tästä? Kyllä. Mitä sä vertaisit siihen, niin kun, onko tämä sun mielestä parempi vai yhtä hyvä vai huonompi kuin ne edelliset osat? Kyllä se ensimmäinen oli niin kuin jotenkin koskettavampi. Niin. Tämä oli niin valmiiksi pureskeltu. Joo. Ylipitkä valmiiksi pureskeltu. Siis, mutta sillä oli ansionsa. Joo. Mun mielestä siis sitä puhuttiin tosi paljon. Siinä niin, koko ajan niin kuin joka puhuvat alkaa, päät. Aina puhuvat, aina tulee selittää niin kuin juttu, että tämä, näin se menee. Sillä näin se sanoin, menee. Että tämä oli ihan lasten elokuva. Niin siis siinä mielessä, että se on selitetty. Joo. Okei. Okay. Eli sun mielestä ensimmäinen kuitenkin on parempi? Joo, kyllä. Muistaaks sä niitä muita jatko-osia? En ole kyllä kattonut sitä. Ootko sä nähnyt edes? Ei, kun sekin oli kystäkyli jo se eka, kun sai sen kahlattua, niin ei pystynyt enää muuta. Eli, Tai saanko vielä sanoa sen, että tämä ei ollut semmoinen elokuva, joka on pakko nähdä laajakankaalla. Että tämähän on nyt tullut sitten televisioonkin, että siis sen voi hyvin katsoa kyllä. HBO Maxilta. Niin. Onko teillä HBO Max? Ei ole sitä, enkä ajattelin, että katsotaan se ihan laajakankalta, mutta tämä ei ollut semmoinen, joka vaatisi välttämättä sitten sen. Niin kuin siis ne keskusteli kauheasti. Nimenomaan, siis liikaa puhetta. Jos tämä olisi ollut puoli tuntia lyhyempi, vähän lisää toimintaa olisi lisätty, niin tämä olisi voinut ehkä olla jopa niin kuin ihan ok. Joo. Mutta niin kyllä se mun mielestä tylsätä tuntuu. Ihan suoraan. Siis, mä samaa mieltä kyllä. Ootko säkin sitä mieltä? Olen ja sitten mun mielestä oli just kun Jaana sanoi, että 12-vuotiaalle oli niin. Kyllä. Että, no tämähän oli ikäraja 12 niin, vuotta. Ja sitten tämmöistä vähän näkyy semmoista kiinalaista, tiedätkö jo niin. Tämmöisiä taistelukohtauksia oli. Oletko sä niitä? No siis tämmöisiä, että miten nyt aikaisemmissa on ollut tätä tyyppistä. No siis siitähän se alkuperäinen tuli tunnetuksi, että se vähän yhdisteli tämmöistä japanilaista manga-animea ja sitten Hongkongin kungfuona. Mutta tosiaan tuossa todettiin, että oli tosiaan pitkään semmoista kaksin keskustelua. Niin. Keskusteltiin, tiiäksä, ja sitten se, että jotenkin joissain kohdassa vähän yliampuvaakin oli hivenen kyllä mun mielestä. Joo, siis joku kohtaukset oli kato sellainen, että niin kuin jo mä menin sanoille kaverille sinne vieressä, että on mielikuvitus lentänyt tosi hyvin. Mikä on? Mielikuvitus lentänyt tosi hyvin tämän, joka tämän on tehnyt. Okei, joo. Että niissä oli semmosia, että eräs YouTube-mies nimeltä Rauli Totuus elokuvakanalta haukku tätä elokuvaa, niin ootko sä samaa mieltä kuin Rauli? Raulihan on hyvin negatiivinen tälle, niin mitä sä Raulille sanoisit? Kyllä Rauli tietää kyllä, mistä puhuu. Olen samaa mieltä kyllä Raulin kanssa, että ei tällä, tää ei niinku kantanut tää elokuva. Okay. No annetaan nyt loppuun vielä arvosana, että jos sä 1-5 niin kun arvosta antaisit tähtiä, niin mitä se olisi? No kyllä se siellä 2-3 välillä nyt tällä kertaa, valitettavasti. Okei, eli sori Keanu. Tykkäsitkö enemmän edellisestä John Wick-elokuvasta? No niissäkin se meni huonompaan suuntaan. Niin. Joo, eli siinäkin se eka oli tosi hyvä. Niin. Siis se oli niin tosi hyvä, että eihän tästä lähtien nyt oikein uskalla näitä jatkojuttuja mennä katsomaan ensinkään, kun nää, eihän sieltä tiedä, mitä sieltä tulee. No joo. Eli 2,5 tähtää voidaan sanoa. 2,5 joo, tähtää kyllä mun samaa mieltä. Joo, ja sitten se, että vähän niin kuin tämmöinen maku, että vähän rahastuksen maku. Joo. Tehdään vaan niin kuin elokuva, että saataisiin niin kuin rahaa jotenkin sitä. No siis ilmeisesti ihan niin. Tässä oli käynyt, että Warner Bros. Tuotantoyhtiö oli sanonut näille tekijöille, että mehän tehdään tämä jatko-osa ilman teitä tai teidän kanssa. Kyllä, että siinähän oli vähän semmoista niin kuin piikittelyä, kun hän sanoi, että Warner Bros. Yhtiö vaatii uuden pelin. Niin joo. Että siitä se on lähtö. Mutta mäkin sanoisin, että
Korkeintaan kakkonen. Joo, okay. Se kannattaisi pysyä siellä 90-luvulla. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Että tarviiko sitä enää tehdä? Niin, kuin, niin näin, tälle, melkein, näin. Ei tämä niin sinänsä tuonut mitään uutta niin. Niin pöytään loppujen lopuksi, kun ajatellaan. Miettii sitä, että tämän tyyppisiä elokuvia tehdään jatkuvalla syötellä, mitä tulee niin liukuhinnoja tätä avaruushommaa. Ja, että se on vähän kulunut jo pikkusiljaa, että vähän miettiä jo. Että onko se enää sitten semmoisia kassamagneettia, saako ne enää niin valtavat yleisöväärät? En tiedä. Sä haluaisit lisää jääkiekkoelokuvaa? Ei, joo, se hokielokuva. Niin. Onhan meillä yksi aikanaan. Niin, sehän on. Joo, se on. Hei, pitäisikö meidän muuten kertoa tähän katsojilta, miksi meillä on tää kuohuviini? No, totta kai, kun voitettiin olympia kultaa. Onko se tänään ollut sitten? Tänään on ollut, joo. Jääkiekossa. Jääkiekossa, no, niin. Otetaan sen kunniaksi. Otetaan nyt sitten. Ja. Muutenkin kivalle seuralle. Joo, kiitos. Kyllä. Ei mitään, kai me lopetellaan tässä. Joo, eli kiitos semmoinen. Katsojat. Kiitoksia katsojille ja kiitoksia mamma ja kiitoksia. Sinne myös. Ja niin me jatkamme seuraavissa jaksoissa uusien elokuvien parissa. Ooh yeah!